Hyvä, eli kuljetusradalla tehdään nopeita tempokuljetuksia, nopeat harhatukset ja käännökset ja sitten vielä laukaus maaliin. Vaikea rata ja nyt varsinkin kun lämpö on 28, niin ei mennä ehkä ihan hirveellä temmolla. Hyvä, ja heti kun on töttörö ohittanut, niin vetoo. Niin tällä harjoitteella haetaan lähinnä kestävyyttä ja hirveästi toistoja tähän potkutekniikkaan. Vähän eri kuvakulmista tulee ja 20 palloa kaiken kaikkiaan. Hyvä, ja askelluksia harjoitellaan eri tavalla ja kohta otetaan myös kädet mukaan ja vaikeutetaan paljon tätä tilannetta. Toimii tämmöisenä monipuolisena kehonhallintaharjoitteena. Ja sama triangleraan nyt pallon kanssa. Ihan normaali jalkapallon perusliikkeet, mitä haettaa. Hyvä, ja triangleranissahan harjoitetaan tasapainoja, polven pieniä lihaksia vahvistetaan. Ennaltaehkäistään vähän polvi- ja nilkkavaivoja.